Oppitunti 1, iltasuunnitelmat. Joten, onko meillä vielä tämä ilta vai pitäisikö meidän sopia johonkin muuhun aikaan? Mielestäni voisi olla parempi säilyttää se toiseksi päiväksi. Minulla on muutamia asioita, jotka minun on saatava valmiiksi ensin. Tuossa on järkeä. Emme halua kiirehtiä asioita ja missata yhteistä aikaa. Täsmälleen. Lisäksi se antaa meille molemmille mahdollisuuden valmistautua ja tehdä illasta todella erikoisen. Arvostan, että kerroit minulle, pidän tavarani kasassa ja olen valmis milloin tahansa. Kiitos ymmärtäväisyydestäsi. Olen varma, että löydämme päivän, joka toimii täydellisesti meille molemmille. Ehdottomasti. Odotan sitä innolla ja voimme suunnitella jotain hauskaa ja rentouttavaa. Minusta kuulostaa hyvältä. Olen innoissani siitä, mitä keksimme seuraavaa tapaamista varten. Minä myös. Tehdään siitä ikimuistoinen ilta, kun se vihdoin tapahtuu. Oppitunti 2, ostosasetukset. Minusta on helpompi palauttaa tai vaihtaa tuotteita, kun teen ostoksia fyysisissä myymälöissä kuin verkossa. Se on yleinen mielipide. Mahdollisuus nähdä tuote henkilökohtaisesti on suuri ero. Täsmälleen. Lisäksi haluan kokeilla asioita varmistaakseni, että ne sopivat kunnolla ennen ostoa. Kyllä. On paljon miellyttävämpää löytää täydellinen istuvuus heti sen sijaan, että odotat toimitusta. Ja jos ongelmia ilmenee, voin ratkaista sen paikan päällä ilman toimituskuluja. Se on suuri etu. Henkilökohtaiset ostokset mahdollistavat myös spontaaneja löytöjä, joita et näkisi verkossa. Täysin. Odottamattomien aarteiden löytämisessä selaamisen aikana on jotain jännittävää. Varmasti. Emmekä unohda sosiaalista näkökulmaa, shoppailu voi olla hauska retki ystävien kanssa. Kyllä. Kokemuksen jakaminen jonkun muun kanssa on aina mukavampaa. Oppitunti 3. Reittiohjekysely. Anteeksi, voisitko kertoa minulle, kuinka täältä pääsee rautatieasemalle? Tietenkin. Se ei ole liian kaukana. Haluat suunnata suoraan tätä tietä noin 2 korttelia. Se kuulostaa riittävän yksinkertaiselta. Arvostan apuasi. Ei hätää. Kun saavut liikennevaloihin, käänny oikealle, niin asema on vain muutaman minuutin päässä. Hienoa. Varmistan, että pidän silmällä liikennevaloja. Ja vain tietääksesi, sinun pitäisi olla opasteita matkan varrella, jotta et eksy. Se on lohduttavaa kuulla. Pidän visuaalisesta vihjeestä navigoinnin aikana. Ehdottomasti. Jos sinulla on muita kysymyksiä tai tarvitset lisäapua, kysy rohkeasti. Kiitos. Pidän sen mielessäni matkallani sinne. Oppitunti 4. Kuntoiluvinkkejä. Hitaasti aloittaminen ja kehon kuunteleminen on välttämätöntä kaikille, jotka aloittavat uuden kuntoilurutiinin. Täysin. Liian kova painaminen voi johtaa vammoihin ja takaiskuihin, joita kukaan ei halua. Täsmälleen. Kyse on itsellesi toimivan rytmin löytämisestä ja intensiteetin asteittaisesta lisäämisestä. Ja johdonmukaisuus on myös avainasemassa. Harjoittelun tekeminen säännölliseksi osaksi rutiiniasi auttaa rakentamaan kestäviä tapoja. Kyllä. Pienten, saavutettavissa olevien tavoitteiden asettaminen voi pitää sinut motivoituneena ja keskittyneenä edistymiseen. Olen samaa mieltä. Näiden pienten voittojen juhliminen tekee matkasta paljon nautinnollisempaa.
Lisäksi harjoituskaverin saaminen voi todella edistää vastuullisuutta ja tehdä harjoittelusta hauskempaa. Se on totta. Kokemusten jakaminen voi motivoida teitä molempia selviytymään haasteista yhdessä. Odotan innolla, kuinka pitkälle pääsemme kuntomatkoillamme. Oppitunti 5. Reittisuunnitelman suunnittelu. Hienoja valintoja. Kirjoitan ne muistiin ja sisällytän ne matkasuunnitelmaamme. Se kuulostaa täydelliseltä. On aina mukavaa, että sinulla on hyvin järjestetty suunnitelma, jota seurata. Täsmälleen. Se pitää meidät raiteilla ja varmistaa, ettemme jää paitsi mistään jännittävistä aktiviteeteista. Ja voimme aina olla joustavia, jos jotain odottamatonta ilmaantuu, se on osa seikkailua. Täysin. Pieni spontaanius voi johtaa joihinkin parhaista muistoista. En voisi olla enempää samaa mieltä. Varmistetaan, että aikataulussamme on tilaa uusille kokemuksille. Ehdottomasti. Odotan mielenkiinnolla, mitä yllätyksiä matka tarjoaa meille. Siitä tulee uskomaton matka, täynnä naurua ja unohtumattomia hetkiä. En malta odottaa. Tässä on uskomaton seikkailu yhdessä. Oppitunti 6. Kengurun ominaisuudet. Eikö olekin epätavallista, kuinka kenguruilla on niin vahvat jalat ja pitkät häntät? Ne ovat kiehtovia olentoja. Kyllä, ne todella ovat. Niiden voimakkaat jalat antavat heille mahdollisuuden hypätä pitkiä matkoja, mikä tekee niistä uskomattoman ketteriä. Täsmälleen. On mielenkiintoista nähdä, kuinka heidän fyysiset ominaisuudet sopivat täydellisesti heidän ympäristöönsä. Ja niiden häntät palvelevat useita tarkoituksia, kuten tasapainoa ja tukea liikkuessa. Kyllä. On hämmästyttävää, kuinka evoluutio muokkaa eläimiä menestymään luonnollisissa elinympäristöissään. Mielestäni kengurut ovat loistava esimerkki siitä, kuinka ainutlaatuiset mukautukset voivat parantaa selveytymistä. Täysin. Opitaanpa lisää heidän käyttäytymisestään ja elinympäristöstään. On aina hauskaa löytää uusia faktoja villieläimistä. Olen samaa mieltä. Näiden aiheiden tutkiminen voi syventää arvostustamme eläinkuntaa kohtaan. Olen innoissani sukeltaessani tähän yhdessä. Oppitunti 7. Sosiaaliset yhteydet. Keskustessa ongelmista tai koulutehtävistä ystävät löytävät yleensä yhteisen siteen, joka auttaa heitä suhtautumaan toisiinsa. Se on niin totta. Kokemusten jakaminen voi luoda toveruuden tunteen, joka vahvistaa ystävyyssuhteita. Täysin. On lohdullista tietää, että muut kohtaavat samanlaisia haasteita ja voivat tarjota tukea. Kyllä, ja näistä asioista keskusteleminen voi johtaa arvokkaisiin ratkaisuihin ja uusiin näkökulmiin. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka asioista puhuminen voi keventää taakkaa ja saada ongelmat tuntumaan paremmin hallittavissa olevilta. Olen samaa mieltä. On tärkeää edistää näitä yhteyksiä varsinkin stressaavina aikoina. Tehdään siitä, että kirjaudumme säännöllisesti ystävillemme ja tarjoamme myös tukeamme. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Vahvan tukiverkoston rakentaminen on välttämätöntä kaikille. Odotan mielenkiinnolla merkityksellisten yhteyksien luomista. Oppitunti 8. Varaustiedot. Minä hoidan matkamme varauksen. Miten meidän pitäisi päästä sinne? Se kuulostaa hyvältä. Meidän tulisi harkita parasta kuljetustapaa mukavuuden ja kustannusten perusteella. Täysin. Jos varaamme etukäteen, saatamme löytää hyviä lento- tai junalipputarjouksia. Kyllä,
ja on tärkeää ottaa huomioon matka-aika, jotta voimme varmistaa, että saavumme rentoutuneena ja valmiina nauttimaan määränpäästämme. Täsmälleen. Katsotaan myös, onko olemassa suoria reittejä säästääksemme aikaa ja vaivaa. Se on fiksu idea. Haluaisin välttää välilaskuja, jos mahdollista, varsinkin jos kuljetamme matkatavaroita. Samaa mieltä. Tutkin vaihtoehtoja ja varmistan, että valitsemme aikataulullemme parhaan. Täydellinen. En malta odottaa, että pääsen viimeistelemään suunnitelmamme ja aloittamaan seikkailumme. Siitä tulee jännittävä matka. Oppitunti 9. Lentokenttäasetukset. Haluaisin ikkunapaikan, kiitos, se on suosikkipaikkani lentokoneessa. Se on loistava valinta. Näkymä ikkunasta voi tehdä lennosta paljon nautinnollisempaa. Täysin. Pilvien ja maisemien katselu alla on aina kiehtovaa. Kyllä, ja se antaa sinulle perspektiivin tunteen, jota et pääse maahan. Lisäksi minun on helpompi rentoutua ja asettua, kun minulla on näkymä ulos. Olen samaa mieltä. Voi olla melko rauhoittavaa katsella maisemia lennon aikana. Tuleeko ikkunapaikan varaamisesta lisäkuluja vai sisältyykö se hintaan? Luulen, että se riippuu lentoyhtiöstä, mutta monet eivät veloita lisämaksua tavallisista istumapaikoista. Tarkistamme tiedot ennen varauksen tekemistä, jotta ei tule yllätyksiä. Oppitunti 10. Oikeudenmukaiset tuomariston päätökset. Kun valamiehistö ei tunne ketään tapaukseen osallistuvista henkilöistä, heidän päätöksensä ovat todennäköisemmin oikeudenmukaisia ja puolueettomia. Tuo on mielenkiintoinen pointti. Se auttaa varmistamaan, että henkilökohtaiset tunteet tai ihmissuhteet eivät vaikuta tuomioon. Täsmälleen. Tuore näkökulma voi johtaa objektiivisempiin päätöksiin, jotka perustuvat pelkästään esitettyihin todisteisiin. Kyllä, ja on välttämätöntä, että oikeusjärjestelmä säilyttää eheyden ja oikeudenmukaisuuden. Olen samaa mieltä. On kiehtovaa ajatella, kuinka tuomariston kokoonpano voi vaikuttaa oikeudenkäynnin lopputulokseen. Täysin. Monimuotoisuuden ja puolueettomuuden varmistaminen tuomarien keskuudessa on avain oikeuden ylläpitämiseen. Tutustutaanpa lisää siihen, miten valamiehistö valitaan ja mikä on niiden rooli oikeudenkäynneissä. Kuulostaa arvokkaalta keskustelulta. Järjestelmän ymmärtäminen voi auttaa meitä ymmärtämään sen monimutkaisuutta. Odotan innolla, että pääsen oppimaan lisää. Oppitunti 11. Matkakokemukset. Tutkin historiallisia maamerkkejä ja kokeilin paikallista ruokaa äskettäisen matkani aikana, ja se oli niin rikastuttava kokemus. Se kuulostaa upealta. Ei ole mitään muuta kuin uppoutua uuden paikan kulttuuriin. Täysin. Maamerkkien käynti auttaa sinua arvostamaan alueen historiaa ja merkitystä. Kyllä, ja kokeilemalla paikallista ruokaa saat maistaa alueen ainutlaatuisia perinteitä ja makuja. Täsmälleen. Pidän siitä, että jokainen ateria voi kertoa tarinan ja yhdistää sinut paikalliseen kulttuuriin. Olen samaa mieltä. On kiehtovaa oppia eri keittiöissä käytetyistä aineksista ja valmistusmenetelmistä. Suunnitellaan seuraava matkamme sisältämään runsaasti kulttuurielämyksiä ja herkullista ruokaa. Se kuulostaa täydelliseltä. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan enemmän maailmasta matkustamisen kautta. Siitä tulee seikkailu, joka on täynnä oppimista ja tutkimista. Oppitunti 12. Kielelliset esteet. Tällä alueella kielimuurit voivat olla melko haastavia, koska siellä ei puhuta laajasti englantia.
Kyllä, se voi vaikeuttaa viestintää ja joskus johtaa väärinkäsityksiin. Täysin. On tärkeää lähestyä keskustelua kärsivällisesti ja avoimin mielin. Olen samaa mieltä. Muutaman peruslauseen oppiminen paikallisella kielellä voi todella auttaa kuromaan umpeen näitä aukkoja. Kyllä, se osoittaa kunnioitusta kulttuuria kohtaan ja voi luoda positiivisemman vuorovaikutuksen. Lisäksi paikalliset arvostavat sitä usein, kun vierailijat yrittävät kommunikoida. Täsmälleen. Muista valmistautua kielellisesti ennen seuraavaa matkaamme. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Se parantaa kokemustamme ja auttaa meitä olemaan yhteydessä ihmisiin. Odotan innolla haastetta oppia uusia lauseita. Oppitunti 13. Upea keskustelu. Olen niin innoissani suunnitelmistamme. Minulla on ilo olla osa tätä matkaa, ja toivon, että teillä on yhtä uskomaton aika. Täysin. Siitä tulee upea kokemus, ja olen kiitollinen voidessani jakaa sen kanssasi. Kyllä. Uskon, että seikkailu on vieläkin nautinnollisempaa, kun on joku, jonka kanssa tutkia. Olen samaa mieltä. Kyse on yhdessä muistojen luomisesta ja uusien paikkojen löytämisestä. Täsmälleen. Muistakaa vangita nuo hetket joko valokuvien tai tarinoiden avulla. Kyllä. En malta odottaa, että voin katsoa taaksepäin ja muistaa kaiken hauskan, joka meillä oli. Tästä upea matka täynnä naurua ja unohtumattomia kokemuksia. Tsemppiä siihen. Odotan innolla, mitä on edessä. Siitä tulee elämänmatka. Oppitunti 14. Hotellitarjousten etsiminen. Olen etsinyt hyviä hotellitarjouksia verkosta ja löysin upeita vaihtoehtoja, joista uskon sinun pitävän. Selvä juttu. Katsotaanpa joitain luotettavia verkkosivustoja varmistaaksemme, että saamme parhaat hinnat ja mukavuudet. Täysin. Saatavilla on nyt niin monia alustoja, joiden avulla voimme helposti vertailla hintoja. Kyllä, ja arvostan aina muiden matkailijoiden arvosteluja. He voivat antaa meille näkemyksiä siitä, mitä odottaa. Täsmälleen. Hotelli saattaa näyttää hyvältä kuvissa, mutta todelliset arvostelut paljastavat usein todellisen kokemuksen. Olen täysin samaa mieltä. Tehdään luettelo siitä, mitkä ominaisuudet ovat välttämättömiä oleskelullemme, kuten aamiaisvaihtoehdot tai wifi-yhteys. Hyvä idea. Tarpeiden priorisointi auttaa meitä rajaamaan valintoja tehokkaasti. Lisäksi, jos voimme varata etukäteen, saatamme saada lisäalennuksia tai etuja. Kyllä. Viimeistele suunnitelmamme pian, jotta voimme varmistaa parhaan mahdollisen tarjouksen. Oppitunti 15. Hyvinvointikäytännöt. Kyllä, minulla on. Minusta ne molemmat ovat todella hyödyllisiä yleisen hyvinvoinnin kannalta, erityisesti elämäni tasapainottamisessa. Se on ihana kuulla. On hienoa, kun voimme ottaa mukaan käytäntöjä, jotka tukevat terveyttämme ja onnellisuuttamme. Täysin. Olen huomannut merkittävän eron mielialaani ja energiatasoissani näiden rutiinien aloittamisen jälkeen. Se on upeaa. Pienet muutokset voivat johtaa suuriin parannuksiin tunteissamme päivittäin. Täsmälleen. Mielestäni on tärkeää varata aikaa itsehoidolle, olipa kyse sitten harjoituksesta, meditaatiosta tai yksinkertaisesti rentoutumisesta. Kyllä, ja näiden käytäntöjen jakaminen ystävien kanssa voi rohkaista kaikkia myös priorisoimaan hyvinvointiaan. Olen samaa mieltä.
Motivoikaamme toisiamme pysymään rutiineissamme ja tutustumaan uusiin hyvinvointitoimintoihin yhdessä. Olen kaiken sen puolesta. On hauska nähdä, mikä toimii parhaiten meille molemmille. Odotan sitä innolla. Asetetaan terveyteemme tänä vuonna etusijalle. Oppitunti 16. Urheiluhistoria. On mielenkiintoista, kuinka urheilulajit, kuten baseball, uinti ja golf, ovat dominoineet urheiluelämää vuosien ajan. Täysin. Jokaisella näistä urheilulajeista on rikas historia, ja ne ovat tuottaneet uskomattomia urheilijoita. Mielenkiintoista on, että Dietrichson näyttäisi aina löytävän tavan loistaa näillä kilpailualueilla ylittäen mahdollisen rajoja. Kyllä, on innostavaa nähdä yksilöiden rikkovan ennätyksiä ja saavuttavan mahtavuutta omissa lajeissaan. Ja se korostaa omistautumista ja kovaa työtä, jonka nämä urheilijat harjoittelevat. Täsmälleen. Heidän tarinansa motivoivat usein pyrkiviä urheilijoita toteuttamaan unelmiaan. Katsotaanpa lisää heidän matkoistaan ja siitä, kuinka he selvisivät haasteista päästäkseen huipulle. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Heidän kokemuksistaan oppiminen voi olla arvokas opetus kaikille. Olen innoissani voidessani sukeltaa urheilun maailmaan ja löytää lisää näistä uskomattomista hahmoista. Oppitunti 17. Luottamus teknologiaan. Onko sinulla mielessäsi tuotemerkkejä, joihin luotat elektroniikassa? Kyllä, pidän yleensä yrityksissä, joilla on vankka maine laadusta ja asiakaspalvelusta. Se kuulostaa viisaalta. On tärkeää valita luotettavuudestaan tunnettuja tuotemerkkejä, erityisesti teknologiatuotteissa. Täysin. Tarkistan aina arvostelut ja arviot ennen ostoa varmistaakseni, että saan parhaani. Olen samaa mieltä. On erittäin hyödyllistä kuulla muiden asiakkaiden kokemuksista tietyistä tuotteista. Lisäksi jotkut merkit tarjoavat takuita, jotka voivat tarjota mielenrauhaa, jos jokin menee pieleen. Kyllä, hyvällä takuulla voi olla kaikki ero, varsinkin kalliiden elektroniikkalaitteiden kanssa. Tehdään luettelo luotetuista merkeistä ja tuotteista ennen kuin lähdemme ostoksille. Se on hieno idea. Tietojen saaminen auttaa meitä tekemään viisaita valintoja. Oppitunti 18. Jalkapallon jälkeinen ura. Mainekkaan jalkapallouransa jälkeen hän uskalsi näyttelemään ja kommentoimaan televisiota, mikä oli melkoinen siirtymävaihe. Kyllä, on kiehtovaa nähdä urheilijoiden vievän maineensa uusiin suuntiin, erityisesti viihteen alalla. Kuitenkin, kun häntä syytettiin kesäkuussa 1994, se muutti yleisön käsitystä dramaattisesti. Täysin. Tällaiset tapahtumat voivat muuttaa radikaalisti sitä, miten fanit näkevät idoleinsa. Se todella korostaa julkisten monimutkaisuutta ja sitä, kuinka yksi hetki voi muuttaa uraa. Kyllä, ja se on muistutus siitä, että julkisuuden henkilöt ovat edelleen ihmisiä ja voivat kohdata vakavia haasteita. Tutkitaanpa lisää hänen matkaansa ja sitä, kuinka hän onnistui navigoimaan noissa ylä- ja alamäissä. Kuulostaa arvokkaalta keskustelulta. Näiden tarinoiden ymmärtäminen voi opettaa meille paljon. Odotan innolla, että pääsen sukeltamaan syvemmälle tähän aiheeseen. Oppitunti 19. Tuo vain itsesi. Voinko vielä auttaa ennen tapahtumaa? Ei hätää. Tuo vain itsesi, siinä kaikki mitä tarvitsen. Kuulostaa hyvältä. Odotan sitä innolla. Minä myös. Siitä tulee hienoa aikaa. Pitäisikö meidän mielestäsi valmistaa jotain erityistä?
Luulen, että pelkkä toistensa seurasta nauttiminen riittää. Olet oikeassa. Joskus yksinkertaisuus on paras lähestymistapa. Täsmälleen. Pidetään se rentona ja hauskana. En malta odottaa. Nähdään siellä. Oppitunti 20. Kulttuurielämyksiä. Oletko matkustanut mielenkiintoisiin kohteisiin viime aikoina? Kyllä, matkustin Intiaan viime vuonna ja koin erilaisen kulttuurin. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Mikä oli matkasi kohokohta? Rakastin tutkia vilkkaita markkinoita ja maistella katuruokaa. Voin kuvitella. Makujen on täytynyt olla uskomattomia. Täysin. Se oli aistien juhlaa. Oletko päässyt vierailemaan kuuluisissa maamerkeissä? Kyllä, Taj Mahal oli henkeä salpaava. Vau, se on ehdottomasti bucketlistallani. Oppitunti 20. Pad Thain tutkiminen. Oletko kokeillut tehdä pattaita aiemmin? Kyllä, rakastan sitä. Se on paistettua nuudeleita, joissa on maapähkinöitä, pavunversoja ja paljon muuta. Kuulostaa herkulliselta. Mitä muuta yleensä lisäät siihen? Joskus lisään proteiinia, katkarapuja tai kanaa. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan, kuinka monipuolinen se voi olla. Ehdottomasti. Voit muokata sitä makusi mukaan. Millä yleensä tarjoat sen? Puristuslimeä ja tuoretta korianteria todella nostavat makua. Minun täytyy yrittää tehdä se itse, kuulostaa niin hyvältä. Oppitunti 22. Sopeutuminen tarpeisiin. Miten vastaamme näihin tarpeisiin samalla, kun mukautamme tuotteitamme ja palvelujamme markkinoille sopiviksi? Se on kriittinen kysymys. Asiakkaiden tarpeiden ymmärtäminen on olennaista menestyvien liiketoimintastrategioiden kannalta. Täysin. Meidän on kuunneltava palautetta ja oltava joustavia suhtautumisessamme innovaatioihin. Kyllä, muuttuviin vaatimuksiin sopeutuminen voi erottaa meidät kilpailijoista. Täsmälleen. Kyse on proaktiivisuudesta ja trendien ennakoinnista ennen kuin ne tulevat täysin esiin. Olen samaa mieltä. Pitämällä sormemme markkinoiden pulssissa varmistamme, että pysymme ajan tasalla. Mietitään tapoja, joilla voimme parantaa tarjontaamme palvelaksemme paremmin asiakkaitamme. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Yhteistyö tämän parissa johtaa luovempiin ratkaisuihin. Odotan innolla, mitä voimme yhdessä keksiä. Oppitunti 23. Matkan suunnittelu. Suunnitteletko matkaa pian? Olen utelias matkasuunnitelmistasi. Kyllä, olen menossa reppureissuun Euroopassa ja olen siitä todella innoissani. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Euroopalla on niin paljon tarjottavaa kulttuurin ja seikkailun suhteen. Täysin. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan uusiin kaupunkeihin ja tapaamaan mielenkiintoisia ihmisiä matkan varrella. Milloin aiot lähteä? Pakkaamiseen ja valmisteluihin on aina hyvä olla aikataulu. Aion lähteä ensi kuussa, joten minulla on aikaa saada kaikki järjestykseen. Se on fiksua. Se antaa sinulle runsaasti aikaa tutkia kohteita ja suunnitella matkareittisi. Kyllä, ja haluan varmistaa, että pakkaan kevyesti, mutta minulla on myös kaikki mitä tarvitsen matkaa varten. Käydään yhdessä läpi pakkausluettelosi, jotta et unohda mitään tärkeää.
Oppitunti 24. Lentokäytännöt. Hei, ovatko lemmikit sallittuja tällä lennolla? Haluan varmistaa, että voin ottaa pienen koirani mukaan. Kyllä, pienet lemmikkieläimet ovat sallittuja mökissä, mikä on hieno uutinen meidän kaltaisille matkailijoille. Se on upeaa. Minusta tuntuisi paljon paremmalta, kun tietäisin, että karvainen ystäväni voi olla kanssani lennon aikana. Täysin. On paljon lohdullisempaa pitää heidät lähellä kuin jättää ne kotiin tai kenneliin. Olen samaa mieltä. Minun on tarkistettava koirani tuomisen erityisvaatimukset, kuten kantolaukun koko. Kyllä, se on tärkeää. Jokaisella lentoyhtiöllä on omat säännöt, joten on hyvä valmistautua. Varmistan myös, että pakkaan hänen suosikkilelujaan, jotta hän pysyy rauhallisena matkan aikana. Se on fiksu idea. Tutut esineet voivat todella auttaa lievittämään heidän ahdistusta uusissa tilanteissa. Odotan innolla, että saan jakaa tämän matkakokemuksen lemmikkini kanssa. Oppitunti 25. Lukuasetukset. Rakastan fiktiota ja mysteeriromaaneja. He todella vievät minut toiseen maailmaan. Se on upeaa. Pakenemisessa hyvään kirjaan, joka on täynnä jännitystä ja juonittelua, on jotain maagista. Täysin. Huomaan, että uppoutuminen eri tarinaan auttaa minua rentoutumaan ja rentoutumaan. Kyllä, ja mysteerin käänteet voivat pitää sinut istuimen reunalla. Täsmälleen. Nautin siitä, että yritän arvata lopputuloksen ennen kuin pääsen kirjan loppuun. On aina hauskaa nähdä, olivatko vaistosi oikeat vai yllättääkö kirjoittaja sinut. Olen samaa mieltä. Jaetaan joitain suosikkinimikkeistämme toistensa kanssa, etsin aina uusia suosituksia. Se kuulostaa hienolta. Haluaisin kuulla kirjoista, jotka ovat kiehtoneet sinut viime aikoina. En malta odottaa, että pääsen vaihtamaan listojamme ja löytämään yhdessä uusia kirjoittajia. Oppitunti 26. Halloween hauskaa. Oven avaava aikuinen teeskentelee peloissaan ja laittaa sitten karkkia jokaisen lapsen auki olevaan pussiin. Kuulostaa niin hauskalta Halloween perinteeltä. Se lisää yllätyksen elementin lapsille. Kyllä, mielestäni se on loistava tapa olla tekemisissä yhteisön kanssa ja tehdä kokemuksesta ikimuistoinen. Täysin. Jännitys lasten kasvoilla, kun he saavat karkkia, on korvaamatonta. Olen samaa mieltä. Ne pienet hetket luovat heille pysyviä muistoja. Lisäksi se osoittaa, kuinka hauskaa aikuisilla voi olla myös Halloweenin aikana. Täsmälleen. Kaikki saavat osallistua juhliin ja nauraa. Varmista, että hankimme luovia pukuja seuraavaa Halloweenia varten, jotta henki pysyy elossa. Olen innoissani siitä. Se on loistava tapa juhlia yhdessä. Oppitunti 27. Taloudelliset haasteet. Minulla ei ole varaa ostaa uutta autoa tai tietokonetta hänelle juuri nyt. Kulujen hallinta on ollut vaikeaa. Ymmärrän täysin. Taloudelliset rajoitteet voivat todella rajoittaa vaihtoehtojamme. Täsmälleen. Katsoin häntä viikonloppuna, ja hän näytti kamppailevan vanhojen laitteiden kanssa. Se on turhauttavaa. On vaikea nähdä jonkun, josta välität, käsittelevän vanhentunutta tekniikkaa. Kyllä, ja toivon, että voisin auttaa häntä enemmän, mutta minun on priorisoitava omat menoni juuri nyt. Ymmärrän sen. Ehkä on olemassa edullisia vaihtoehtoja, joita voisitte tutkia yhdessä. Se on hyvä idea.
Käytettyjen vaihtoehtojen tutkiminen saattaa tarjota ratkaisun. Täysin. Joskus käytetyt tavarat ovat yhtä hyviä ja voivat säästää paljon rahaa. Mietitään joitakin vaihtoehtoja, jotka voisivat toimia hänelle pankkia rikkomatta. Oppitunti 28. Kannettavan tietokoneen lainaus. Voisitko lainata minulle kannettavaa tietokonettasi muutamaksi tunniksi? Minulla on kiireellisiä töitä tehtävänä. Tietenkin. Mutta mitä aiot tehdä sillä? Minun on suoritettava esitys tulevaa kokousta varten, ja tietokoneeni toimii. Ymmärrän. Muista vain tallentaa kaikki oikein ja palauta se heti, kun olet valmis. Täysin. Pidän siitä hyvää huolta ja varmistan, että se tulee sinulle nopeasti takaisin. Kiitos. Arvostan, että olet vastuussa asioistani. Ei hätää. Pidän sen täydellisessä kunnossa käytön aikana. Hienoa. Kerro minulle, jos tarvitset apua esityksesi kanssa. Aion. Panoksesi on aina arvokasta. Oppitunti 29. Kyläelämää. Kyläelämän tahti on niin erilainen kuin kaupungissa, se on uskomattoman rauhallinen ja rento. Olen samaa mieltä. Kylän elämän yksinkertaisuudessa on tietty viehätysvoima. Kyllä, ja ihmiset haluavat myös viettää lomansa lähellä olevien järvien lähellä. Se kuulostaa ihanalta. Veden äärellä oleminen voi olla niin rentouttavaa ja virkistävää. Täsmälleen. Se on täydellinen paikka kalastukseen, uimiseen tai vain maisemien nauttimiseen. Uskon, että ne hiljaiset hetket järven rannalla voivat luoda kauniita muistoja. Varmasti. Suunnitellaanpa viikonloppumatka Järvenrantakylään joskus pian. Haluaisin sen. Se olisi upea pakopaikka kaupungin hälinästä. Voin jo kuvitella meidän nauttivan rauhasta ja raikkaasta ilmasta. Oppitunti 30. Matkustamisen turhautuminen. Se on todella turhauttavaa. Ilmoititko lentoyhtiölle viivästyneestä lennostasi? Kyllä, tein, mutta he näyttivät olevan täynnä valituksia, eivätkä he pystyneet tarjoamaan paljon apua. Se on pettymys. Se on vaikeaa, kun tarvitset apua ja henkilökunta on laihaa. Täysin. Toivoin nopeaa ratkaisua, mutta siitä tuli pitkä odotus. Voin kuvitella. Lentoyhtiöillä pitäisi olla paremmat järjestelmät viivästysten käsittelemiseksi. Kyllä, se tekisi kokemuksesta paljon sujuvamman kaikille mukana oleville. Toivotaan, että he tarjoavat korvauksia pitkistä viivästyksistä, mutta joskus se ei ole vaivan arvoista. Täsmälleen. Se voi olla enemmän vaivaa kuin kannattaa jahdata heidän tarjoamaansa. Mielestäni on tärkeää pysyä rauhallisena ja kärsivällisenä myös näissä turhauttavissa tilanteissa.